No se ainakin välillä huolestuttaa, että mitä mä teen, jos oppilaat hyppii seinille ja on hirveästi työrauhaongelmia. Miten jaan aikani viisaasti ja miten jaksan siinä opettajan arjessa. Mitkä on ne mun vastuut ja mitkä on mun oikeudet ja mitkä on mun velvollisuudet. Miksi miettisit kaikkea tätä yksin, kun ympärilläsi on muitakin osaavia ihmisiä? Yhteistyön ja kollegojen tuen avulla jaksat paremmin ja huomaat osaavasi enemmän kuin tiesitkään. Verme-ryhmässä etsitään yhdessä ratkaisuja koettuihin haasteisiin, mutta opitaan myös uutta jakamalla kokemuksia ja hyviä käytänteitä. Verme eli vertaisryhmämentorointi on lyhyesti sitä, että sinne tulee nuoria ja sitten vähän kokeneempiakin opettajia ryhmään keskustelemaan työhön liittyvistä asioista. Muodollista koulutusta ja epämuodollista oppimista yhdistävä vertaisryhmämentorointi tukee opettajien ja muiden opetusalan työntekijöiden osaamista ja työhyvinvointia pienryhmätyöskentelyn kautta. Ryhmässä sitten jaetaan kokemuksia opettajan työstä, myöskin kysymyksiä ja joskus vähän semmoisia hankaliakin paikkoja. Ja siellä opitaan. Yleensä vertaisten välinen keskustelu on spontaania, eikä ammatillinen kehittyminen ole siinä pääasia. Ihmiset kuitenkin kokevat oppineensa usein merkittäviä asioita työstään epämuodollisissa keskusteluissa. Oppiminen ei koskaan ole tyhjästä, vaan ihmisillä on aina taustalla erilaisia kokemuksia ja käsityksiä asioista. Ja hyvin oleellinen osa sitä oppimisesta on se, että niitä aikaisempia käsityksiä ja kokemuksia otetaan esille. Ja siltä pohjalta lähdetään sitten oppimaan uutta yhdessä toisten kanssa. Tavoitteena on, että vertaisryhmään osallistuvilla eri uravaiheissa olevilla opettajilla olisi paikka ja aika jakaa kokemuksiaan toisilleen entistä tietoisemmin ja kokoontua oppimaan yhdessä. Ryhmä toimii opettajalle tukiverkostona. Tämä vertaisryhmän mentorointi on tosi hyvä tapa tukea sellaista työssä oppimista, joka tapahtuu ihan luonnollisesti siinä osana sitä omaa työtä ja työn ikään kuin sivutuotteena. Ja jollakin tavalla tässä ryhmämentoroinnissa voidaan tehdä näkyväksi sitä oppimista ja osaamista, joka muuten saattaisi jäädä ehkä sellaiseksi hiljaiseksi, tunnistamattomaksikin osaamiseksi. Verme-ryhmät kokoontuvat säännöllisin väliajoin lukuvuoden aikana. Ryhmän vetäjänä toimii mentori, joka vastaa ryhmän ajankäyttösuunnitelmasta ja toimii keskustelun ohjaajana. Verme-ryhmien toimintatavat on varmaan aika samanlaisia. Tämä on meidän luottamuksellinen ryhmä, että täällä ryhmän sisällä kun puhutaan, niin niistä ei levitellä tuolla ulkopuolella sitten. Ja tämä on, ei ole oppilashuoltoryhmä, että täällä ei puhuta oppilasasioita, käsitellä sille yksittäisen oppilaan asioita, eikä täällä puhuta kenestään pahaa, ei kenestään opettajasta, kollegasta eikä oppilaasta. Ja tänne voi tulla keskeneräisiä, täällä ollaan aika keskeneräisiä kaikki. Verme-ryhmään saa tulla kaikki opettajat, kaikki halukkaat opettajat. Että mielellään sellaiset vasta uransa alkupuolella, että ne saa ehkä siitä tietynlaisen hyödyn tästä ryhmästä, mutta kaikki opettajat tervetuloa. Verme-ryhmien vetäjiksi koulutetaan mentoreita lukuvuoden mittaisessa koulutuksessa, joka koostuu koulutusseminaareista, oman verme-ryhmän vetämisestä sekä yksilöllisistä oppimistehtävistä. Mentorikoulutuksessa perehdytään vertaisryhmän mentoroinnin teoreettiseen taustaan sekä ryhmissä käytettäviin työtapoihin. Menetelmiä sovelletaan käytäntöön ja kehitellään edelleen omissa verme-ryhmissä. Mentoreiden koulutus toteutetaan sekä alueellisesti että valtakunnallisesti yhteistyössä opettajan koulutusta järjestävien yliopistojen sekä ammatillisten opettajakorkeakoulujen kanssa. Tällä hetkellä tässä Osaava Vermessä mentoroiden koulutus on järjestetty niin, että meillä on useimmiten 5 2 päivän koulutusjaksoa. Ja näiden koulutusjaksojen keskeisiksi teemoiksi on valikoitunut ryhmäytyminen, dialogisuus, kollegiaalisuus ja vertaisuus, opettajan työ ja opettajan oppiminen esimerkiksi. Mentorikoulutuksen tavoitteena
on kehittää osallistujien asiantuntijuutta vertaismentoroinnissa sekä tukea ammatillisen identiteetin rakentumista opettajana ja mentorina. Koulutuksissa mentorit saavat mahdollisuuden verkostoitua sekä jakaa ideoitaan ja huoliaan toisten mentorien ja kouluttajien kanssa. Hauskaa. Caring. Rauhoittavaa. Yhteisöllistä. Iloinen. Hilpeän. Hulvatonta. No jos ajatellaan sitä, että mitä hyötyä tästä vermestä on mulle ollut, niin kyllä mä eniten pidän siitä, että on mahtavaa olla vuorovaikutuksessa toisen opettajien kanssa. Ja sitten pohtia sellaisia asioita, mitkä meidän omassa ammatissa on niitä vaikeita asioita. Ei niinkään, että minkään työnohjauksen puitteissa, vaan enemmän sitä just niin, että pyritään miettimään, että miten mahdollisesti jonkin asioihin voidaan, mitä hyötyä ja mitä apua toinen voi toiselle antaa. Että ollaan niin kuin vertaisella. Se on mun mielestä se varmasti se tärkein asia, mitä mä osaan. Ideoita siihen ihan normaalin arkityöhön ja sitten ajankäyttöön. Parasta on se, että saa jakaa ajatuksia ja kokemuksia toisten samassa tilanteessa olevien kanssa. No parasta on se, että tässä vermeryhmässä saa vertaistukea. Tehtiin istua vähän aikaa miettimään ja puhumaan, mitä synti suuhun tuo ja sitä kautta saada sitä tukea, apua ja huomata se, että mulla on ihan samanlainen tilanne kuin mullakin, eikä pantaa sitä itse sisällään. Yksi tärkeistä asioista on myöskin se, että tämä ryhmän mentori oppii siinä samassa kuin nämä vertaisetkin. Kuka ei ole seppä syntyessään. Joo. Varmasti se vermeryhmään tuleminen, niin siitä on hyötyä nuorille opettajalle, joka on justiin valmistunut tai muutama vuosi sitten valmistunut, joka painii justiin niiden ongelmien kanssa, miten kohdata vanhempia, miten kohdata kollegoja, miten pärjätä työssä, päivittäisessä työssä. Niin sellaisille tämä on. Ja toki sellaisetkin, jotka on sellaisessa elämäntilanteessa, että vaihtuu koulu tai tulee jotain muuta vastaavaa, niin tämä vertaismentorointi, niin ne ryhmät, niin ehdottomasti se on se paikka, mikä kannattaa tulla. Siitä on varmasti apua. Me ollaan samassa veneessä yhdessä kasvamassa opettajia. Kysy lisää lähimmästä opettajan koulutusyksiköstä tai kuntasi koulutoimesta.